Mitenhän se on nyt vesipumpujenkin kanssa, ne aina heistää, joka alkaa kultamaat olla parhaimmillaan. Vesi kulkee omia reittejään. Silläkin on esteitä, mutta ajan saatossa se tulee myös niidenkin. No niin, se on maanantai. Tässä alkaa miehet pikkuhiljaa kotoutua metsäolosuhteisiin. Toinen kaivuupäivä edessä. Tänään varmaan päästä jo vähän rännittäänkin tätä hommaa. Toisin kuin vois luulla, niin täällähän on hirveä trafiikki päällä. Täällä autoja tulee ja menee. Sä tulit nyt vähän vahtiin meitä. Että... Joo, kun minä arvasin, että teillä on vartiomies täällä tien päällä, kun teillä on kuitenkin se pontikan tiputus tuolla menolla. No siitä ei puhuta mitään. Se olisi niinkö maanantai. Se on koko päivä. Tänään ohjelmassa siis mennään jatkaa loppuun se testimonttu. Rännitetään sitten ainekset läpi, mitä saadaan kasaan vielä. Tässä näkyy. Kaikki nämä ovat minun maitani. Kaiveltiin tosiaan eilen tämä läjä tähän. Otetaan sitten tosiaan vielä tuosta montusta vähän lisuketta, kun se on kuivahtanut vähän, niin saa varmaan vielä ihan hyvästi siitä vielä lisää. Kootaan ränni tässä ja tuolla on pumpun laittamista. Meille tuli tämmönen nuori herra tänne matkaan painamaan kovasti duunia. Niin ei mitään, me aletaan laittaa kamppeita kasaan ja läväytetään hiekat läpi ja katsotaan mikä on tulos vai ulos. Tämä ei kyllä kiristi tätä, ei. Ei pohja, se pitäisi olla ihan kunnon huuli. Vituttaako mikään? No. Vitu munat, saatana! Joo, kävihän siinä ekana iltana tosiaan kun tämä monttu homma käytiin katsomassa ja muuta ja mentiin sitten takaisin tukikohtaan. No Majaniemihän tietenkin siinä ennen kuin me edes lähettiin, että pitäisiköhän nuo laittaa nuo kananmunat ja muut puurot tuosta silleen niin kuin kunnolla piiloon. Mutta no ei kai sitä, pistettiin vähän painua päälle ja lähdettiin sitten seikkailemaan ja tultiin takaisin siinä. Ja hävityksen kausi tullut koko leiri, kun ne oli repinyt kaikki saakelin pussit siellä ja vitun kananmunat ne oli saatana popsinut kaikki 18 naamariin. Siinä pisti vähän niinku vituttaa, kun mietti, että makia aamulla ottaa vähän pekonin kylkeen pikku munakkaat siihen ja nyt sitä ei sitten oo. Munies säilyntä oikein onnistui. Se on jotenkin semmoisella kalavolla. Sultaan konturi ja mitä niitä on, niin semmoisella suojata. Niin. Kannattaa varoa tätä naruskaa. Täällä lähtee munat. No, ei mitään selkeitä ainakaan ole siinä, mutta rautahiekkaa ja noita jyviähän siinä on paljon. Ei se mitään kevyttä maata ole. Kun saadaan vaan kohta tuo pumppu jotenkin käyntiin, kun se on vuoden nyt tuolla seissy, niin katsotaan, että josko lupan tarkistuksella ja pienellä huollolla se saataisiin sitten pelittää. Muuten meillä sitten täytyy keksiä plan B. Paska. Näin näyttää. No, koitetaanpa. Joo, taisteluiden kautta voittoon. Oli tuon pikkupumpun kanssa aika paljon ongelmia tuossa, mystisiä ongelmia. Me ei saatu millään kipinää siihen eikä herännyt millään, tehtiin kaikki me Puolaa säädettiin ja ei anna toisella tulupalla mitään. Ja no,
Sitten vaan päädyttiin siihen, että no lämmitelläänhän tulppaa vähän toholla ja pistetään vaan bensaa kabiiniin ja niin se vaan sitten heräs käyntiin. Meillä on tässä ihan hyvä pino, että kyllä tuossa aika lailla sitä kuutiota mennään, että päästään niinku nyt rännittää tää ensimmäinen setti tässä ja katsoa, että mitä sieltä löytyy. Sitten tietenkin meidän etelän vahvistus taas on yksi neitsyys sitten pois. Hieno juttu, hieno juttu. Että ei muuta kuin lapiot heilumaan. Hei, muistakohan pistää noita kanavajäsenyksiä tilaamaan. Sieltä näkee muun muassa noita koko tarinoita, missä on nämä videot melkein leikkaamattomat. Siinä on niin paljon enemmän materiaalia. Ja sitten sinne tulee varmaan kaikkea muuta. Muun muassa mahdollisesti ringin-paikat tulee jossain vaiheessa sitten niin kuin ne oikeat enemmän niin kuin avoimesti sinne näkymään. Ja sitä kautta saat vähän niin kuin etua pistää hakua, jos niitä tulee. Plus muuta kaikkea, mitä me touhutaan. Niin sieltä saadaan ennakkoa sitten, mitä oikeasti täällä taustalla tapahtuu. No joo, kuuti on tässä nyt apaattiarrallaan huuheltu ja katsotaan mitä tässä on tuloksena. Hieman tuossa olisi kyllä tasaisempi vesi ollut ehkä parempi. Ei tuo pikkupumppu aivan meinaa antaa tuota volyymia tarpeeksi, mutta näillä on mentävä mitä nyt tähän on. Ja putsaillaan nyt tämä setti ja sitten katsotaan mitä siellä on ja yllätytään tai petytään. Tää näkyy vielä, kun vielä vähän siistit. Onhan se. Ei se tyhjää. Ei. Siinä sitä saldoa nyt on. About kuution verran. Näin tuossa varmaan on 100 milligrammaa. Mutta jotain kuitenkin, että ei se nyt tyhjää maata. Ehkä näin niin kuin testihommana niin ihan hyvä setti. Eikä se ole aivan mitään pölyä silleen niinku. Tää erottaa kyllä. Ja me jatketaan varmaan matkaa, että nyt tietää ainakin, että tuossa paikalla on, että ja kun alkaa vaan rännittää sitten tuo oikeat vehkeet, että saadaan kaikki talteen. No niin, saatiin kuitenkin nyt Etelä-Söörillekin vähän niinku tätä rännityksen tuntua kokeilla tässä samalla, niin päivä oli oikein tuottosa. Hyvä monttu saatiin aikaan ja ehkä tuo pikkuränni todennäköisesti saattaa valskata läpi, mutta en minä jaksa nyt alkaa kiinnostua tuon perämaan tarkistamiseen. Meillä kuitenkin tuossa hyvä indikaatio on, että mitä meillä tuli ja että tässä nyt kuitenkin näytti hyvältä tuo saldo niin kuin per ämpäri kuitenkin, niin oli silleen järkevää vielä rännittää varmoiksi ja katsoa mitä tulee. Kallio tuli vastaan ja sitä seurailtiin, että tuo jäi nyt hyvä monttumista jatkaa ja seuraavaksi sitten mennään ihmettelemään leiriä kohti ja katsotaan ohi menne vielä tuo mahdollinen seuraava paikka. Niin näkyy tässä tämä suurempi massa on tällä puolella mennyt. Että tällä puolella meillä ei ole läheskään samanlaista. Jahas, ollaan palattu takaisin tänne leirin uumeniin tuolta päivän tehtävältä. Katteltiin vähän siinä ohi menneen sitten seuraavaa paikkaa ja
ihan hyvältä se vaikuttaa, niin saadaan poissulkea sitten taas joitain asioita, jos siellä ei mitään ole. Ja taas vahvistetaan joitain asioita, jos siellä jotain on. No, ehkä meillä kuitenkin varmaan katsojilla haluaa tietää uuden tulokkaan ajatuksia nyt tästä rännittämisestä näin niin kuin yleisesti, kun eihän se aina välity sinne kaikille katsojille tietenkään sille, että mitä se oikeasti on. Ja heitetään nyt palloa meidän vieraalle siinä mielessä, että saa kertoa vähän miltä se on niin kuin tuntunut ihan alusta loppuun asti. Tosiaan rännittämisen makuun päästiin ja onhan se napsu siitä vaskoolihommasta niin tehokkaampaa juttua. Ja no, kokeneemmat herrat kertoi ja perehdytti hyvin aiheeseen ja semmoinen hituinen, ohkainen käsitys kyllä oli olemassa mitä se on, mutta kyllähän sitä tekemällähän sitä oppii ja näkee. Ja kyllähän se on fyysistä hommaa kaikkinensa. Se, että aamulla vääntäydyt tonne ja viet kaikki tarvittavat vermeet mukana, plus sitten maankuokkiminen ja kaikki tää homma, niin kyllä se kuormittaa. Joo, että jos niin kuin joku pohtii, että se olisi jotenkin tuosta noin vaan, niin se ei ihan sitä ole, että vaikka joskus saattaisi näyttääkin siltä, mutta Niin, jos kaikki olisi aivan vaivatonta näiden pumppujen kanssa, niin me ehkä osattaisiin arvostaa sitä työtä, kun ollaan nähty sen kullan eteen. Kulta ja kullan arvo. Se on enemmän se matka. Mut joo, tämä on ollut meidän matka. Sinun matka voisi olla tuohon alas, painaa nappia, tykkää, tilaa.